Kiitos, kiitos. Tervetuloa. Mikä paikka? What is the place? Oleg, mikä paikka? Uimahallilla. Uimahallissa. Hyvä. Joo. Uimahalli paikka. Joo. Ja tämä mies on uimahallissa. Kyllä. Okei. Okay. Mies on uimahallissa. Joo. Mies on uimahallissa. Kyllä. Joo. Hyvä. Onko hyvä paikka? Is it a good place? Onko hyvä paikka? Ole. Riippuu saa keli ulkona. Joo, tänään, mutta tänään ei. Se on erittäin hyvin. Ja, ei ulkona. Okei, okei. Okay. Joo, tämä. Sisällä. Se on erittäin hyvä paikka. Joo, sisällä, kyllä, inside. Joo, uimahalli. Hyvä. Okei. Okay. Sä menet uimahallin. Mitä otat mukaan? Mitä sä otat uimahallin mukaan? Joo, esimerkiksi tämä. Norbeck. Mikä sana? What is the word? Mitä sä otat uimahallin mukaan? Aha. No niin. Kuka tietää? Nase? Saippua. Ei, tämä. Uimapuku. Uimapuku. Uimavaate. Joo. Tämä, Nase, tämä uimapuku. Joo. Tämä. Sinä olet nainen. Joo. Nainen. Housut. Uiman housut. Not housut. Uimapuku. Uimapuku, joo. Naiset uimapuku. Uimapuku, joo. Okei. Okay. Minä kirjoitan. Uimapuku. Kyllä. Okei. Okay. Entä tämä? Mies. Oleg, Nurbek. Uiman. Ahmed. Joo. Uima. Uimapuku. Ei. Uimahousut. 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 Joo. Joo. Uima. Lyhythousut. Joo. Uimahousut. Onko sulla, Adnan? Do you have? Yeah. Onko sulla uimahousut? Joo, minulla on uimahousut. Hyvä. Joo, minulla on uimahousut. Mulla on uimahousut. Hyvä. Mulla on uimahousut. Yes, I have. Kyllä, mulla on. Nase, onko sulla uimapuku? Joo, on. On. Hyvä. Miksi? Why? Because I go 2 times a month uimahallissa. Joo, mä käyn uimahallissa 2 kertaa kuussa. Joo, 2 kertaa kuussa. Hyvä. Okei. Okay. No entä tämä? Mikä sana? Saippua. Sampo. Joo, hyvä. Sampo. Okei. Okay. Ja sitten tämä, mikä se on? Se on pyyhe. Hyvä, pyyhe. Joo, pyyhe, kyllä. Ja tämä, mikä se on? Kampa. Kampa? Ei. Ei. Ei kampa. Joo. Ei kampa. No, kampa, se on? Tämä, Norbeck, uh-huh. Tämä, kampa. Uh-huh. Joo. Okei. Okay. Se on harjat. Joo, harja, hius. Hius harja. Kyllä. Kyllä. Harjat. Ei harava. Mitä se on harjat?
if outside a lot of tree leaves and that Focalypse instrument leaves, yes, correct. Correct. Your harava. Okay, hiusharja, kyllä. Joo, ja kun, sitten... Kun pihalla tauko, se on kaikille työn haravat. Joo, kun pihalla on paljon lehtiä, kyllä sä haravoit. Sinä haravoit. Joo. Okei, yksi kuva. Joo. Rahaa. Joo, rahaa. Käteistä, cash. Rahaa. Okei. 17. Kyllä. No niin. Se on 57. Joo. Nyt. Mitä sä otat? I will take. Mä. Kuka puhuu? Federica? Hei. Moi. Haluatko puhua? Mä otan uimahousut. Joo. Ja... Mä otan mukaan. Mä otan mukaan. I take with you. Mm-hmm. Uimahousut. Uimahousut. Ja pyyhe. Yksi. Yhden. Yhden. Joo, yhden. Ei pyyhe. Kuka? Yhden. Pyyhken. Joo. Pyyhken. Okei. Pyyhken. Joo, yksi. Oh. Joo. Pyyhken, yhden, pyyhken. Okei. Mitä muuta, Federico? What else? Rahaa. Rahaa. That's it. Okei. Okay. Jos shampoo. Shampoo. Yksi, yhden. Sampoon. Hyvä. Sampoon. Joo, koska yksi, tämä yksi pullo. Joo. Ja kamman. Jos... Mitä? Kamman. Kamman. Hyvä. Yhden. Yksi. Kamman. Kampa. Kamman. Tosi hyvä. Ja kamman. Okei. Mies. Mies ottaa mukaan uimahousut, pyyhkeen, raha, shampoon ja kamman. No entä Nase, nainen? Joo. Ja. Mitä otat uimahallin mukaan? Mä otan mukaan uimapukun, huisharja. Anteeksi. Uimapuvun. Puvun. Joo, yhden, yksi. Otan mukaan. Uimapuvan. Puvun, hyvä. Puvun. Joo. Hiusharjan. Raha. Shampoo. Joo, yksi. Ja, joo. Yksi. Shampoon. Joo. Ja pyyhken. Hyvä. Ja pyyhken. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Okei. Okay. Oleg, mitä sä otat uimahallin mukaan? Mä otan mukaan uimahousun. Uimahousut. Housut, anteeksi. Housut. Pyyhken, sampoon ja raha. Sampoon ja raha. Sampoon ja raha. Entä kampa? Ei? Ei tarvitse. Okei. Okay. Joo, en tarvitse. I don't need. En tarvitse. Mulla on lyhyt tukka. Tukka. Tukka, joo. Lyhyt tukka. Lyhyt tukka. Joo. Kyllä. Hyvä. Oleg, entä tämä uimapuku? Se on naiselle. Se on naiselle, joo. En tarvitse. Ei tarvitse minulle, kiitos.
Joo, kiitos. Hyvä. Okei, entä sitten hetkinen. Adnan. Joo. Joo, mitä sä otat uimahallin mukaan? Mä otan mukaan. Hyvä. Uimapuhun. Uimahousut. Ei, uimapuhun. Sori, uima. Uimapuhun. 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 Okei. Okay. Uimapuhun. Okei. Okay. Uimapuhun. Huimaharjan. Hiusharjan. Huisharjan. Hyvä, okei. Okay. Buhen, shambon. Pyyhken. Shambon, jarhan. Jarhan. Joo, jarha. Okei. Okay. Adnan, joo, sano. Ja. Uimapuvun. Uimapuvun. Hiusharjan. Huisharjan. Pyyhken. Pyyhken. Hyvä. Shampon. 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 Jaraha. Jaraha. Hyvä. Kiitos. Kyllä. Okei. Okay. No niin. Joo. Miksi uimapuvun Norbeck n hiusharjan n shampon? Miksi Norbeck? Why? Okei. Okay. Joo. Koska yksi. Hyvä. Yksi. Koska yksi. Yhden. Yhden, joo. Mä otan yhden pyyhkeen. Kyllä. Joo, jos sinä olet yksin, if you are alone. Joo, okei, okay. Okei, okay. Hyvä. Mitä sä otat mukaan uimahalle, Norbeck? Esimerkiksi uimalasit. Uimalasit, okei. Okay. Joo, uimalasit. Hyvä. Raha. Pyyhkeen. Joo. Pyyhkeen, uimapuvun. Uimapuvun tai uimahousut. Uimahousut, ei. Okay. Uimahousut. Uimahousut, hyvä. Joo. Entä kampa? Ei tarvitse. Ei, okei. Okay. Onko sulla lyhyt tukka? Joo, minulla on lyhyt tukka. Minulla joo, on. Short hair, hyvä. Kiitos, tosi hyvä. Kiitos. Okei. Okay. Ahaa. Nyt sinä olet uimahallissa. You are in the swimming pool. Osta lippu. Buy a ticket. Mm-hmm. Mm-hmm. Joo. Tämä. Kuka hän on? Who is he? Isä. Hän on isä. Okay. Perhe isä. Perheen isä. Kyllä. Joo. Adult. Yeah. Adult. Federica. Oh. Ei lapsi. Mies. En tiedä. Aikuinen. Hyvä. Intira, kiitos. Aikuinen. Mm-hmm. Aikuinen. Hyvä. Aikuinen. Joo. Ja tämä nainen, onko aikuinen? Joo. Yes, joo, on. Entä tämä? Joo. Lapsi. Ei. Lapsi. Ei. Lapsi. Ei, ei ole aikuinen. Lapsi, joo. Lapsi. Mm-hmm. No niin, mitä puhut? Anteeksi. Tämä on sinun perhe, your family. Sinä, Adnan, sinä, sinun vaimo, your wife, ja lapsi, kaksi joo. Lasta, joo. Two kids. Kaksi lapsi. Mitä puhut? Joo, you want to buy a ticket, tickets,
What will you say? Mitä puhut? Minä osta kaksi libu uimahalliin. Ahaa, okei. Okay. Nyt 1, 2, 3, 4. Joo. Neljä lippu uimahalli. Hyvä, joo. Neljä lippua. Neljä lippua. Lippu. Okei. Okay. 2 aikuista. Aikuinen, 1, 2 aikuista. Joo. 2 aikuista ja 2 lasta. Hyvä. Ja 2 lasta. 2 aikuista ja 2 lasta, joo. Kyllä. Joo. 2 aikuista ja 2 lasta. Lasta. Sinä puhut. You will say nothing else, no need. I want to buy blah blah blah. Ei tarvi. Joo. Hei. Kaksi aikuista ja 2 lasta. Kyllä. Joo. Hei. 2 aikuista ja 2 lasta. Kiitos. Miksi aikuista? Joo. 1 aikuinen. Nen. Mutta 2, 3, 4 aikuista. Nensta. Esimerkiksi nainen. 1 nainen. Naista. Mutta 2 naista. Joo. 2 naista. Joo. So you can't say 2 aikuisille, aikuisille. Four adults. Okay, then 2 tickets. 2 lippua. 2 lippua. Yes, you can say, but you must add. Joo. 2 lippua. He said 4 adults. So 4 adults. Joo, aikuisille. 2 lippua. Norbert, mitä? Esimerkiksi mä haluan ostaa 2 lippua aikuiselle ja 2 lippua lapselle. Okei. Okay. Joo. Joo, 2 lippua aikuiselle ja 2 lippua lapselle. Joo, miksi ei? Why not? Kyllä. I try to teach you what is the easiest way. Kyllä. Joo. 2 aikuista, 2 lasta. Kyllä. Joo. Oleg, tämä perhe, joo. This family. Joo. Mitä puhut? What will you say? Sanko 2 lippu, sanko 2 aikuista lippua. Joo. Okei. Okay. Aikuisten. Joo, aikuisten joo. Lippua tai 2 aikuista. Joo. 2 aikuista. Joo. 2 aikuista. Kyllä. Tai saanko? Can I? Saanko? Have, can I get? Joo, en guess. Tiedä. Saanko 2 lippua, 2 aikuisten lippua? Kyllä. Can I say, onko mulle? Ei. Ei? Ei, saanko? Joo. Saanko, okei. Okay. Saanko, tai haluan ostaa. Aha, okei. Okay. 2 aikuisten lippua. But the easiest way to say, terve, 2 aikuista, kiitos. Kiitos. Joo. Kiitos paljon. Joo, okei. Okay. Hyvä. Indira, tämä perhe, this family, tämä perhe, mitä puhut? 2 lasta ja 1 aikuista. 1 aikuinen. Joo, aikuinen. 1 pois. 1 ei. Aikuinen ja 2 lasta. Hyvä. Onko sulla lapsia? Indira. Minä olen lapsi. Sinä olet lapsi. You are a kid. Joo. Aha, okei. Okay. Kuinka vanha olet? 11. 11, okei. Okay. Joo, tervetuloa. Kiitos. Hyvä. Aikuinen.
aikuinen ja kaksi lasta. Kyllä. Hyvä. Okei. Eli päivä, aikuinen ja kaksi lasta. Joo, hyvä. Adnan. Joo. Joo, tämä perhe. This family. Mitä puhut? Sinä, you want kaksi, to buy tickets, okei. Okay. Joo, ja yksi aikuista ja yksi aikuinen. Joo. Ja yksi aikuinen ja yksi lapsi. Joo. Aikuinen ja lapsi. Aikuinen ja lapsi. Joo, kaksi lippua. Joo. Aikuinen ja lapsi. Kyllä. Hän on vauva. Joo, tai sitten vauva, baby. Ei tarvitse maksaa. Okei. Ehkä. Joo, maybe. Ehkä ei. Ehkä ei, kyllä. Ymmärrättekö? Do you understand? Adnan ja kaikki. But I need to ask are they different when for adult and when for the child? Are they different or I can say only two aikuista? Yes, you can say kaksi aikuista. Yes. Joo. Mm. Oh, kiitos. No need speak much. Look. Kiitos. I tried to make your life easier just Adnan. Kiitos. Kaksi aikuista. Kaksi aikuista only. Joo, kaksi aikuista. Päivä. Tai terve. Terve. Hei. Okay. First. Joo, hei. Kaksi moi. Aikuista. Joo, moi. Kaksi aikuista. Yeah. Kiitos. Okay. Kiitos. Nothing difficult. No difficult. Kyllä. Kyllä. Okay. Hyvä. Hyvä. Okei. Pieni hetki. One second. Joo. Mitä sä teet uimahallissa? Mitä teet uimahallissa? Tämä kuva. Riisua. Joo. Hyvä sana kyllä. Nyt puhu. Mitä sä teet? Mä? Intira? Mä. Sen riisua. Mä riisun. Joo. Riisun. Vaatteet. Ja vielä pois. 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 Vaatteet pois. Kyllä. Sinä et tarvitse. Sä et tarvi vaatteita. You don't need clothes. Joo. Intira. Lue tämä. Mä riisun vaatteet pois. Joo, riisun vaatteet pois. Tai Nase, kiitos. Nase. Joo. Tai sitten riisua tai what else? Mitä muuta? Housut. Toinen. Like second word for it. No. Riisua, okei. Okay. Ja vielä. To take off. Otan pois. Hyvä. Nase, mä. Intira, kiitos. Nase, mä otan. Mä otan. Vaatteet. Vaatteet pois. Hyvä. Joo, mä otan vaatteet pois. Joo. Kyllä. Sama. The same. Mä riisun vaatteet pois. Otan vaatteet pois. Vaatteet, anteeksi. I wrote. Clothes. Vaatteet, anteeksi. Joo, tämä. Kyllä. Sorry. Noin. Mä otan vaatteet pois. Okei. Okay. Hyvä. Mitä sä teet uimahallissa, Norbeck? Tämä.
Ama suihkun. Suihku? Kun. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Esimerkiksi olin uimassa uima-altassa, tai ei? Ei. Verbi. Verb. What is the verb for it? Mitä sä teet uimahallissa? Mä? Käyn? Mä käyn suihkussa. Hyvä. Mä käyn suihkussa. Joo. Entä kotona, Norbeck? Käytkö suihkussa? Joo, joka päivä. Joka päivä. Hyvä. Mä käyn suihkussa. Kyllä. Mä käyn suihkussa. Suihkussa. Joo. Myös uimahallissa. Joo, mä käyn suihkussa. Joo. Entä tämä? Mitä sä teet uimahallissa? Mutta se on sauna, ei? Mä käyn saunassa. Mä käyn saunassa. Joo. Mä käyn saunassa. Tai? What is the verb? What else can be? Minä tiedän. Intira? Saunan. Hyvä. Joo. Mä saunon. Mm-hmm. Joo. Mä saunon. Saunoa. Verbi. Joo. Mä saunon uimahallissa. Kyllä. Kiitos paljon. Hyvä. Mä saunon. Joo. Entä tämä? Mitä sä teet uimahallissa? Uimaran. Näin. Ei. Uimassa. Mikä sana? What is the word? Federico? Uimassa. Uima. Kylpyhuoneesta käyn uima. Intira. Hyvä. Mä. Uin. Mitä? Uin. Kyllä. Mä uin. Joo. Mä uin. Uida. To swim. Mä uin uimahallissa. Okei. Okay. Hei, mikä paikka? What is the place? Mikä paikka? Oleg, Nase, Norbeck, Atna ja kaikki. Uimara. Uima-altassa. Uimara. Se on jacuzzi. Tai ei. Hyvä. Hyvä. Joo. Pore. Katso tämä. Pore. Pore-allas. Pore-allas. Uima-allas. Pore-allas. Pore-allas. Joo. Pore-allas. Pore-allas. Okei. Okay. Mitä mä teen uimahallissa? Mitä mä teen? Mikä verbi? To sit. Istua. Hyvä. Istua. Mä istun. Istun missä? Mä istun. Porealassa. Porealassa. Joo. Hyvä. Federico tietää. Joo, kiitos. Nasse. Kyllä. Federico, sano uudestaan. Sano. Mä istun porealtaassa. Hyvä. Mä istun porealtaassa. Joo. Onko mukava istua porealtaassa, Federico? Joo. Oh. Joo, se on. Joo. Mä tykkään. I like really. Mä tykkään tosi paljon. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Ja tämä. Mitä mä teen uimahallissa? Riisua vaatteet pois. Ottaa vaatteet pois. No, okei, okay, mutta tämä. Otta vaatteet. No. It's to put on. Joo, eli tämä valmis. Ready. Laittaa. Valmis. Valmis nyt, kun sinä menet kotiin.
Minä laitan vaatteet. Hyvä, Sheila. Joo, laitan. Minä laitan päälle. Ja vaatteet. Päälle. Joo. Joo, mä laitan vaatteet päälle. Kyllä. To put on. Mä laitan vaatteet päälle. Joo. Tai minä puin vaatteet. Hyvä, Susan, kiitos. Joo, pukea sana. Mä puen. Sama, the same. Joo, mä puen vaatteet. Kyllä. Kiitos paljon. Hyvä. Okei. No niin, nyt Susan. Susan? Joo. Voisitko nyt toistaa kaikki? Could you repeat all of them? Pieni hetki. Odota. Nyt. Okei. Tämä. Minä puin vaatteet. Ei pukea. Hei. Pois. Vaatteet pois. Tämä. Minä otan vaatteet pois. Otan vaatteet pois. Hyvä. Tämä. Minä riisun vaatteet pois. Sorry. Riisun, joo. Riisun vaatteet pois. Hyvä. Tämä. Missä? Mikä? Näetkö suihku? Minä käyn suihkussa. Hyvä. Pois. Minä käydän käyn saunassa. Joo, käyn saunassa. Hyvä. Tai minä sauna, tai mikä toinen, anteeksi. Saunon. Saunon, joo. Joo, saunon. Mä saunon, okei. Okay. Hyvä. Minä uidan, tai minä uin. Uin. Minä joo. Uin. Uidan ei. Joo, uidan uin. Ei. Mä uin. Joo, mä uin. Joo, hyvä. Tämä. Minä istun Porealtassa. Kyllä, joo. Minä laitan vaatteet päällä. Joo. Päälle, anteeksi. Päälle. Minä uin vaatteet. Hyvä, kyllä. Käytkö sä uimahallissa? Kyllä. Kyllä. Kuinka usein? How often? Aina kesällä. Kesällä, okei. Okay. Ei talvella, ei. Ei paljon, ei. Ei talvella, okei, okay, kesällä, joo. Okei, okay. Mutta tämä sisällä, inside, joo. Joo. Joo, mutta ei talvella, okei. Okay. Not in winter, joo. Hyvä. Hyvä, kiitos. Ja nyt, kuka osaa sanoa nyt kaikki sanat? Are you able to say all of them, Oleg? Not yet. Not yet. Okay. Not ei yet. Vielä. Mitä muistat? What you remember? Mitä muistat nyt? Puhu. Oleg. Shampoo. All words what you remember. Okay. Okay? Joo. Uimahousut. Uimahousut. Hyvä. Pyyhte. Pyyhe. Pyyhes, anteeksi. Pyyhe. Hyvä, ei mitään. Shampoo. Shampoo. Mm-hmm. Shampoo. Mm-hmm. Hyvä. Harjet. Hius. Hius, harja. Hius, harja. Mm-hmm. Joo. Hius, harja. Okei. Okay. Ja raha. Raha. Yes, raha. Of course. Kyllä. Ja raha. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. 1, 2, 3, 4, 5 sanaa. 5 words. 5 sanaa. Tosi hyvä. Okei. Okay. Just important words. Joo. Kyllä. Sinulle. For you. Yes. Joo. Sinulle. Kyllä. Kuka mulle muistaa? Mulle tärkeä. Joo, sulle tärkeä. Kyllä. Nyt vielä kerran, one more time. Adnan. Joo. Adnan, joo, sano kaikki. Say all of them. Joo.
Uimahousut. Uimahousut, hyvä. Lyhe. Hyvä. Lyhe, joo. Raha. Raha, kaikki muista. All remember, all people. Kyllä. Totta kai. Okay. Totta kai. Joo. Huis luhja. Harja. Okay. Harja. Hius harja. Hius harja. Hyvä. Uime suit. Puku. Joo. Puku. Uima. Joo. Kyllä. Joo, uima puku. Joo, tämä. Sampo. Hyvä. Joo, sampo. Sampo. Ja vielä yksi sana. One word still. Tämä. Esimerkiksi sama huisharja. Hiusharja. Joo, mutta ei. Ei. Jo. Mitä? Kuka? Federico. Nase. Kampa. Joo. Kampa, kyllä. Kampa. But if this word is not important for you, so maybe no need to remember. Yes. Joo. Ehkä ei ole tärkeä. Not important. Ei ole tärkeä sana. Joo, kampa. Kyllä. Ei ole tärkeä. Kiitos. Sana. Ei ole tärkeä. Joo, not important. Kyllä. Ei ole tärkeä. Hyvä. Joo. Mä otan mukaan nyt. Susan. Susan. Joo, puhu. Mitä sä otat uimahalle mukaan? Minä otan mukaan uimapuku. Uimapuvun, anteeksi. Joo, yhden. Uimapuvun. Okay. Uimapuvun. Hyvä. Otan mukaan puhke. Pyyhken. Hyvä. Ja shampoo. Sampoon, yhden. Sampoon, joo. Sampoon ja raha ja mies kampaa. Kamman, joo, yhden. Kamman, hyvä. Okei, okay. Joo. So you see the words change, yes, in the sentence. Joo, kampa. Okei, tämä on kampa, mutta mä otan mukaan kamman. Kamman. Joo, you can't say anymore kampa. You can, of course, mutta joo, to say right. Mä otan kamman mukaan. Okei, hyvä, kiitos. Kiitos. Joo, hetkinen. Pieni hetki. Seela, kuuletko? Joo. Moikka. Osta lippu. Joo. Mitä puhut? Perhe. Joo. Joo, minä haluan kaksi lippu aikuiset ja kaksi lasten. Okei, okay. Joo. Lapset. Kassa, kyllä. Sinä olet kassa, okei. Okay. Ensinnäkin, mitä sanot? Minä sanon moi. No niin, hyvä. Moi. Minä sanon, hei, minä haluan kaksi lippu akuisista ja kaksi lippu lapset. Joo, kaksi. Ja, kiitos. Aikuisten. Joo, kaksi aikuisten lippua. But that is difficult way. Okei, okay. Haluan kaksi aikuisten lippua ja kaksi lapset. Lasten lippua. Joo. Lasten lippua, kyllä. Ja kaksi lasten lippua. Mutta also, puhutko englantia? Vähän, okei. Okay. Kato. Moi. Kaksi aikuista. Joo. Kaksi aikuista.
Ja, sorry, kaksi lasta. Joo. Moi. Kaksi aikuista ja kaksi lasta. Kiitos. Lasta. Joo, lippu. Joo. Ja kiitos. Joo. Joo. Onko vaikea tämä? Ei. Ei. Joo, kaksi aikuista ja kaksi lasta. Kiitos. Joo. Kyllä. Hyvä. Tai haluan ostaa kaksi aikuisten lippua ja kaksi lasten lippua. Joo. Joo. But no need speak a lot of. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Hyvä. Okei. Okay. Ja vielä tämä. Oleg? Mm-hmm. Joo. Mitä muistat? What you remember? Mitä muistat nyt, Oleg? Mitä teet? Joo. Mä otan vaatunut pois. Hyvä. Ja sitten teet pois. Ja joo. Sitten käyn suihko. Hyvä. Kylpähuone suihkossa. Suihkussa. Käyn suihkossa, joo. Hyvä. Sitten mä saunon. Hyvä. Mä käyn saunan. Joo, käyn saunassa. Ja saunassa. Ja sitten käyn uin. Joo. Käyn uimassa. Uimassa, joo. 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 Menen, menen uin ja käyn uimaan. Uimassa. Hyvä. Uimaan. Mä menen uimaan. Mm-hmm. Joo, käyn uimassa, menen uimaan. Kyllä, tai mä uin. I swim. Uin. Joo, mä uin. Kyllä. Ja sitten. Boreallas. Boreallas. So, Boreallas. Sit. Mä istun Boreallassa. Hyvä. Mä istun Boreallassa. Altassa. Okei. Okay. Ja sitten. Valmis? Ready? Ja, ja valmis vaatta päällä. Joo. Ja menen kotiin. Joo, mä laitan vaatteet päälle. Päälle. Laitan vaatteet päälle. Joo. Ja menen pois uimahallista. Hyvä. Ja menen pois, lähden pois. Joo. Uimahallista. Kyllä. Menen kotiin. Joo. Menen kotiin. Hyvä. Kyllä. Oleg. Tosi hyvä. Joo. Kiitos joo. Paljon. No niin, hyvä. Okei. No vielä kerran. Kuka haluaa? Who wants? One more time. Kuka haluaa? Indira. Ole hyvä. Joo. Minä riisun tai mä otan vaate pois. Joo. Tai riisun vaatteet pois, joo. Hyvä. Käyn suihkussa. Kyllä. Saunan tai joo. Käyn saunassa. Kyllä. Uin. Joo. Istun porealtaassa. Hyvä. Riisu. Puin vaatteet. Hyvä. Tän laitan vaatteet päälle. Päälle, joo. Ja tämä käyn suihkussa. Also you can say, voit sanoa peseydyn. Peseytyä. Nase, Federica. Peseytyä. When you wash yourself, Adnan. Joo. Peseudun. Peseudun. Maybe a little bit difficult. Joo. When you wash yourself. Joo. Peseudun. Tai käyn suihkussa. Joo. Käyn suihkussa. Okei. Okay. Joo. Syhky itse. Joo. Käyn suihkussa. Se on
helppoa. On helppoa sanoa, kyllä. It is easy to say. Käyn suihkussa. Okei, okay, hyvä. No niin, onko kysymyksiä? Do you have any questions? Onko kysymyksiä? Uimahalli, eli tämä teema. Onko sinulla kysymys? Maybe you have a question to me. No? Ei ole. Ei ole kysymyksiä. Ei ole kysyttävää. Joo. Adnan, ei? Ei ole, kiitos. Ei ole kysymyksiä. Joo, no questions. Okei. Okay. Oleg, kiitos. Myös ei ole. Okei. Okay. Hyvää illan jatkoa teille. Samoin, kiitos paljon. Samoin. Kiitoksia. Nähdään ensi sunnuntaina. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Paranemista tyttölle. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.